No nyt on systeemit oikeesti. Tuulisähköä, kattokaa. Olisi kiva tietää paljon tollasella roottorilla. Ei tolla nyt voi kauheasti oikeesti tulla, mutta tuulisähköä siinä on tarjolla. Hei, kattokaa itse. Pyrstö suuntaa oikeaan suuntaan ja sähköä tulee. Jerry Kannuki on siinä. Toihan on just sellainen niin kuin alan karavaanari, mikä on varustautunut aika moneenkin asiaan. Sitten tuolla on taso, tasanne tuolla ylhäällä, kun vielä oikein tekee, niin siellä voi ottaa aurinkoa.